suurleuan kapteeni tässä ja sunnuntai kunniaksi sikaritestiä. Ja tällä kertaa meillä on sopivan kokoinen pikku kuubalainen Rafael Gonzalesin Panetelas Extra. Se löytyy tämän näköisestä puulaatikosta. Ihan asiallisen näköinen ja pieni boksi, noin 100 hintaa Saksassa. Ja tämä on vuodelta 2012. Itse sikari on tämän näköinen. Peruspanetelas kokoa, kutakuinkin. Ja tuoksu on aika mieto ja mitätön näin kylmiltään. Tästä sen verran täytyy mainita, että nämä sikarit on ollut mulla joulukuusta 2013, eli noin 1,5 vuotta vähän vajaa. Ja silloin nämä oli heti alkuunsa poltoltaan hyvinkin tiukkoja, mutta nyt on ollut jantumassa tuolla humidorissa. Nämä on nyt mukavan pehmeitä, useampaakin yksilöä kokeilin, niin tuntuu tosi hyvältä. Ihan tälleen näppituntumalla, mutta ei muuta kuin lähdetään tuonne pihalle sitten kokeilemaan tätä. Siellä on nyt mukava poltella sikaria, kun on noin lämmin keli ja sitten vielä voi grillailla samalla. Veto tässä on aika loistava. Porasin sen tuolla 5 millin poralla. Vähän on pientä tukkosuutta tai jämäkkyyttä, mutta se ei varmasti ole huono asia nyt. Viimeksi olen muistaakseni jouluaaton aattona, kun savustelin kalaa tässä, niin polttanut tämmöisen sikarin noin 10 asteen pakkasessa, joten nyt on noin 10 astetta lämpöisempi kuin silloin. Voi olla, että muistan väärinkin, mutta ei siitä ihan hirveän kauaa. Jokunen kuukauden. Aika voimakas heti tälle alkuun. Mutta kyllähän tää savutanto. Ei tästä oikein osaa vielä sanoa mitään. Vähän vino se lähtee palamaan. Mut katsotaan tuossa miten se nyt oikeenee siitä ja miltä se maistuukaan. Sikari etenee mukavasti ja grillaus etenee myös. Tämä ei ole enää hirveän voimakasta, on tasaantunut mukavasti ja haistuu hyvältä. Ei tässä ole mitään sellaista erityistä sävyä, mutta kiva tämmönen välipala tässä grillatessa. Näin, että alkaa saamaan vähän väriä täällä jo. Kyllä se siitä. Ihan hyvät savut tää ainakin antaa. Ja mitähän muuta. Ei tässä varmaan sen kummempaa. Katsotaan nyt kuinka loppuu se menee. Maku on ainakin hyvä, vaikka hyvin mieto. Sopii ainakin aloittelijoille, kun on vähän jaksaa kypsytellä näitä. Rafael Gonzalesin Panetelas Extra on nyt tullut loppuun. Sen verran on vähän jäljellä, että suorastaan sormia polttelee, mutta maku on kyllä hyvä. Kohtalaisen mieto ja semmoinen lähes mitään sanomaton, mutta kun se on hyvä tai semmoinen mukava polteltava, niin ei tämä mitään mielosta ainakaan liitetaan. Näillä kokemuksilla se sopii hyvin aloittelijoille. Kokeneemmat sikarisniekat eivät ehkä tästä saa niitä viimeisen päälle kovimpia kiksejä. Tietysti erilaisessa ympäristössä, erilaisten juomien kanssa tästä voi saada vain erilaisia asioita irti. Mut mukava välipala. Kyllä minä tästä tykkään ainakin kovin. Mitähän tästä nyt sitten sanoisi? No hieman on maanläheisyyttä. Pahvia, jopa seetriä, nahkaa tuli jossain kohtaa. Lopussakaan ei ole mitään pippuria tai sellaista kitkeryyttä havaittavissa. Ehkä aavistus valkopippuria, mutta hyvin hyvin hiuksen hieno siivu, joten sikäli ihan jees, niin sanotaan, että mitäs me sanoisinkaan. No jos sen näin loppuun pystyy polttamaan ja se ei ole mennyt huonon makuiseksi, niin ei se paha voi olla. 7,90. Sen verran täytyy näistä arvosanoista sanoa vielä, että nähän perustuu siis pelkästään minun henkilökohtaisiin mielipiteisiin, tuntemuksiin ja kokemuksiin, jotka on sillä hetkellä, kun minä tätä poltan, eli just nyt tämä sai tämän pisteen. Voi olla, että toisenlaisessa ympäristössä saisi huonomman tai paremmankin. Nämä olisi paljon parempia nämä arvostelut, jos olisi useampia polttajia samanaikaisesti ja niiden pisteiden keskiarvo laskettaisiin. Sen takia voi tulla niin paljon erilaisia noita pisteitä, että joku kohipa saa huonomman kuin esimerkiksi joku pikkusikari. No ne nyt painiinkin eri sarjassa, mutta tämä tuli vain esimerkki. Eli ei kannata liian sokeasti luottaa näihin pisteisiin, mutta antaa se suuntaan.
Ja tämäkin piste on muodostunut aika pitkälti näissä olosuhteissa, missä nyt polttelee grillillä. Nyt on jo grillattu ja syöty ja vähän noita risuja tuossa polttelen. Ja täällä alkaa jo pikkuhiljaa ilta hämärtää, kello on 6. Mutta ei se mitään. Tälleen tänään.